Pyöreä talo. Tyypillistä veljenpojalleni. Matkoilla. Miksi hän haluaa pakoilla minua? Minä luulen, että hän saattaa hiukan pelätä tätiä. Pelkää minua, omaa tätiään. Miksi? Nytkö sinä vasta heräsit? Jenni täti. Hyvää huomenta. Sinä et ole muuttunut yhtään. Etkö tiedä, että aikainen lintu saa madon? Muumi mamma on ollut jo kauan työn touhussa. Vai niin? Muumipappa, en tiennyt, että olet tuommoinen laiskamato. En minä ole. Niin, ja alat olla aika paksukainen. Vai puita pilkkomaan? Mennään. Juu. Hei, stop. Ei saa panna liikaa taateleita siihen soppaan. Vai että sinäkin? Myy, jos et syö sitä, etkä tätä et kasva. Sinä jäät kitukasvuiseksi kääpiöksi. Joko lopetit puiden pilkkomisen?